Morjes, ollaan täällä Mielakan huipulla ja tultiin Villen kanssa. Ville vetää tässä Mielakas vähän maastopyörän vuokraamoa ja lenkkejä. Ilta lenkillä täällä Kouvolan katolla. Mulla on tuossa tommoset pikkurepussa, tuli mukana pari kilon nyytti, minkä mä ajattelin, että vois vihdoin esitellä suomalaisille suomen kielellä. Et maailmalla jo muutamia videoita tästä norjalaisten pikkuihmeestä on tullutkin, mutta kotimaan kielelle ei vielä. Ja täällä se nököttää. Kato, hei, leppäkerttukin on ihastunut siihen välittömästi. Eli kyseessä on tämmönen yhden hengen puuhun kiinnitettävä tai johonkin muuhun kiinnitettävä majote, eli Amok Drum 3. Ja kakkonen sai jo aika kovan suosion maailmaa, mutta tämä kolmonen on kyllä sitten viimeistellystä viimeistellyt. Ja mullakin on ollut riippumattoja ja tuon maahan myös tentsailija, niin on ollut kaikenlaisia tämän tyyppisiä ratkaisuja kokeilussa ja käytössä jo vuosia, mutta on kyllä aika rakastunut tähän norskien versioon, koska tässä on todella pienessä paketissa todella paljon. 1,3 kiloa on tämän nyssäkän paino. Sen lisäksi tähän kuuluu tarppi, mikä on semmoinen 700 grammaa, vähän risat. Eli parin kilon paketti. Ja menee kivasti mukana vaikka pyörälenkillä. Se mikä tässä on mun mielestä hienoa, että tässä on kaikki lyöty samaan naruun. Tästä ei tarvitse etsiä mitään. Mä oon vähän huono välillä etsimään. Vaimo tietää sen asian erittäin hyvin. Mulla on välillä kamat kukassa, mutta tässä pussissa niin kaikki pysyy tallessa. Eli norjalaiset on integroinut tähän yhteen Ridgelineen niin kaiken. Ja se on aika miellyttävää noin niin kuin käytön kannalta. Eli täällä on päissä pienet, mutta erittäin laadukkaat karbiinit. Toinen on vihreä, toinen on punainen, jottei kukaan menisi vahingoskaan sekaisin, että mikä on oikea ja mikä vasen. Tää nyt ei ole paras mahdollinen kiinnityspaikka, mutta kun ollaan kerran täällä skimbarinteen huipulla, niin käytetään sitä hyväksi. Puihin laitettaessa niin niissä on todella hyvät suojaukset myöskin sitä puun vahingoittamattomuutta vastaan. Täällä on sitten toisessa päässä punainen, se jää nyt tuonne kulman taakse ja näin meillä on tässä päälinja kiinni. Säätöä pystytään tekemään täältä pienistä lenkeistä. Täällä on lisää ja nätisti kiepille laitettavassa muodossa niin löytyy lisää liinaa, jos tarvitaan. Eli puiden tai muiden ei tarvitse olla kauhean lähekkäin edes toisiaan. Semmoinen ajatus norjalaisilla on ollut, että 30 astetta kun tullaan suurin piirtein näin, niin ollaan aika hyvässä. Eli liian kiireellekään tätä ei tarvitse laittaa. Ja tässä välissä on sitten se kaikki, mitä esimerkiksi yöpymiseen yhdelle hengelle tarvitaan, paitsi nyt se makualusta, mikä integroidaan tänne. Mulla on nyt tämmönen Expedi -4 asti oleva ilmatäytteiden patja pitkä versio. Mä puhasin tossa matkalla, kun poljin tänne huipulle, niin mä puhasin toisella kädellä tän valmiiksi. Nyt ei tarvitse katsoa, kun mä puhkun ja puhisen täällä ylhäällä. Täällä on juuri tehty nätti tasku tälle patjalle. Eli se voidaan ihan vaan tälle työntää tänne sisään. Ja siellä on vielä sisällä kahden eri pituisen patjamallin tämmönen asetuspoketti, mihinkä ne laitetaan. Ja sit vedetään vaan täältä päästä vetoketju kiinni ja avot, meillä on petipaikka valmiina. Se mikä tää petipaikka nyt siis tekee, eli tää antaa ihan loistava lämmön eristeen myöskin kylmemmälle kelille, mutta toinen on se, että se antaa jotain sellaista mukavuutta, mitä yleensä riippumatoissa, eli hämmokeissa ei juurikaan tapaa. Hämmokit tuppaa vähän pussittaa näin alaspäin ja vetämään hartiaa lyttyy. Tässä on mahdollisuus mennä jopa vatsalle, mikä itseään miellyttää, kun on vatsalla nukkuja myös kotona. Amokin
sen kyytiin meno on ehkä aluksi se haasteellisin juttu. Norjalaiset suosittelee tekemään tämmösen pienen kääräsyn tähän. Muistakaa pitää täältä ridgelineista kiinni, ettei kippaa. Haette pepun tänne mukavasti tänne keskikohtaan ja avotte siellä sisällä. Nyt meillä alkaa olla auringonlaskukin täällä aika kivassa vaiheessa, että oikeastaan parempaa duunia voisi tälleen sunnuntai-illaksi miettiä, kun tehdä tämmönen rento tuotevideo. Ja täällä näette sitten vähän säätömahdollisuuksia, eli mä oon tämmöisessä puoliistuttavassa asennossa nytten ja nykäsemässä täältä sitten, tai kun nykästään täältä, niin saadaan vähän lisää tilttiä. Eli päästään paremmin maisemiin kiinni, tai muistaakseni norjalaiset taisi jopa ehdottaa, että tästä voisi heittää virveliä. Mutta nyt on Kymijoki jo sen verran tuossa kaukana, etten ottanut kyllä virveliä. Ehkä sekin voisi kokeilla. Ja taaksepäin mennään tietysti samalla lailla löysäämällä ja toiselta puolelta kiristämällä. Saadaan fiilistä rennompaa ja nukkuma-asentoa. Vähän painopistettä siirtämällä, niin tässä päästään sitten aika mukavasti. Nyt ollaan tällaisessa puolikyljellään ja tuokaa nyt anteeksi, että käännän tätä toista puolta teihin päin. Ville hoitakoon paremmat kuvakulman. Niin tässä on nyt se, mistä oli puhetta. Eli ai. Tätä ei teltassa tai varsinkaan riippumatossa yleensä pääse kokemaan. Tää on kaikki puoli tosi joustava ja tämmönen pehmosen tuntunen peli. Tuolla patjan paksuudella ja mallilla voi vielä varmasti säätää. Tässähän on 150 kiloa kantavuusrajoitus tai suositus. Niin enemmän saa ryhtiä sitten, kun laittaa tietysti vähän enemmän ilmaa, vähän tukevamman patjan. Mulla on tämmönen 7-senttinen, mikä on tämmöiselle 80-kiloiselle pikkupullukalle ihan ok. Ehkä se 9-senttinen voisi olla, varsinkin talvikeleen ajatellen, parempi. Talvitesti tulee sitten, kun talvikin. Nyt ollaan vielä aika nätisti tälle syys-kesä-tunnelmissa. No, sieltä jo joku varmaan ruudun siltä puolelta sanoi, että no niin, mutta sitten tulee ne hyttyset ja sitten ne häiritsee, niin ei tule. Tässä ei tarvii erikseen mitään moskittoverkkohässäköitä vetää naapuripuihin, vaan tässä on myöskin integroituna se asia. Ja se on kohtuullisen helpolla ajatuksella. Morskit on kyllä miettinyt. Mä menen nyt tänne vähän sisäpuolelle. Sielläkin on fiksusti mietitty, miten tää homma tehdään. Eli ridgelinein kiinni. Täällä on alla vielä säätöjä. Eli tätäkin pystytään sitten vähän paikan ja tilanteen mukaan laittaa kohille, että se tiukkuus on oikea. Ja sitten sisälle vaan. Ja täällä on oma aika mukava maailma, missä ei varmaan ötökät häiritse. Ja silti näkyy taivaan ranta ja muut. Täällä yläpäässä joku mietti, että no nyt se siellä osuu se nenään ja naamaan se verkko. Niin se nyt vähän osuukin, mutta tännekin on itse asiassa mietitty vielä toinen lisäjuttu. Eli tää kiinnittämällä tuonne takana olevaan vaikka puuhun tai muuhun, niin voidaan säätää vielä tämä jäykkyys tästä ja saadaan tää verkko pois naaman edestä. Mä en nyt kiinnitä siihen kameraan tätä toista päätä, joten jätetään tälleen demoiluna tää asia tähän. Eli näin yksinkertaista on amokin saattaminen semmoiseen ötökkävapaaseen nukkumakuntoon. Ja en tiedä paljon meni aikaa, eikä oikeastaan kiinnostakaan, koska sitä meni aika vähän. Vähän tarvikepussia, sinne pystyy laittaa juomaa, kännykkää, silmälasit. Ei ole kiva herätä aamulla niin, että rillit on tuolla jossain väärässä kohtaa. Ja tänne sitten tietysti vähän voi ottaa jo valmiiksi huopaa ja makupussia ja muuta. Mutta ihan tämmöisenä päiväretki
päiväretki tota, juttuna, kun tää on niin kevyt, niin miksi et ottais tätä sitten mihin tahansa venereissulle tai, tai muualle ja nautit näkymistä, koska tota, yleensä siellä, missä on parhaat näkymät, niin kuin meillä on nyt täällä, niin siellä ei yleensä ole ihan näin rentoi paikkoja pötkötellä. Nyt on. En mä voi sanoa tähän, kun kiitos norjalaisille. Te vihdoin teitte sen, mitä mä oon monta vuotta odottanut.